Kiitoksia, Laura. Lämmin kiitos kaikille luottamuksesta. Olin ajatellut, että tähän prosessiin menisi sen verran aikaa, että ehtisin valmistelemaan tuossa istuessani jonkinlaisen puheenvuoron, mutta tämä kaikki tuli niin äkkiä ja yllättäen. Kiireellä. Kaksi vuotta sitten, kun valitsitte minut puolueen puheenjohtajaksi, tilanne oli hyvin poikkeuksellinen. Nyt tilanne on tietysti täysin toisenlainen. Meillä on vaalisyklissä kahden vuoden, no sanotaan puolentoista vuoden hiljaisehko hetki, ja painopiste on tietenkin arkipäiväisessä oppositiopolitiikassa ja kuntapolitiikassa näiden kahden vuoden aikana. Tässä puolueessa kaikki ei toimi täydellisellä tavalla. Olemme tehneet parhaamme viimeisen kahden vuoden aikana yhdessä varapuheenjohtajien, puoluesihteerin, puoluetoimiston kentän kanssa. Nyt tehdään tässä puoluekokouksessa tärkeitä henkilövalintoja. Me saamme uuden joukkueen. Uuden joukkueen mukana tulee uusia ajatuksia ja näkemyksiä siitä, millä tavoin tämän puolueen organisaatiota pitäisi kehittää niin, että pystymme toimimaan entistä tehokkaammin, me olemme tavallaan vielä monilta toimintatavoiltamme pieni puolue, eikä meidän organisaatiomme ole välttämättä laadullisesti kasvanut ihan samassa tahdissa kuin me olemme kasvaneet poliittiselta vaikutusvallaltamme. Tulemme tekemään parhaamme. Meillä on jännittävä viikonloppu. Kiitän kaikkia vielä kerran ja varmasti näemme erilaisissa yhteyksissä. Toivon, että myös tulevien kahden vuoden aikana minulla on mahdollisuuksia kotimaan matkailuun, joka on ollut ehdottomasti kaikkien antoisin ja paras osa tätä puheenjohtajan tehtävän hoitamista. Kiitoksia.